Vielä ennen lähtöä oli aikaa ihan vain leikkiä. Kokeiltiin Rosin ja Kaylin kanssa, voiko Isosaarella purjehtia kolmipäällä, ja kyllä se onnistuu. Lähdettiin testiretkelle simmareissa ihan varmuuden varalta. Neljättä kun ei enää kyytiin mahtunut, Jasper liikkui wingfoililla. Se on 5 kuukautta kasvustoa ja siitä on putsattu jo pois. Näistä pitää lähtöä valmistella. Edes jollain tavalla. Sitten alkoikin viimeisen viikon rutistus, jossa isoin työ oli saattaa vene taas hydrodynaamisesti hyväksyttävään muotoon. Pohjaan oli kasvanut melkomoinen kasvusto. Onneksi Lucialta tuli Cor auttamaan. Minäkin sain lainaan huukahin, ja 2 pinnan alla hengittävän ihmisen voimin aikaa kului vain 3 varttia ja pohja oli taas puhdas purjehdusta varten. Ankkuriketjumme oli aivan samassa kunnossa kuin pohja. Mutta sen sijaan, että olisimme putsanneet sen, annoimme luonnon tehdä tehtävänsä ja pudottimme 7 metriä lisää ketjua pohjaan, ja ketju noin pääasiassa puhdisi itse itsensä pohjaa vasten liikkumalla viikossa. Eli 5+2. Ja tämä vaikka dingi on ollut nostettuna joka yö. Siellä oli jopa barnakkeleita pohjassa. Joo. Onko löysät pois? Melkein puolen vuoden tauon jälkeen ollaan taas purjevene ja ollaan lähdössä merille. Vähän jännittää. Koska vene näyttää purjeveneeltä, mutta on käytännössä katsoen puolittain uudelleen rakennettu. Mutta moottori toimii ainakin. Tässä nyt hiljakseen Spanish Waterin suojissa laitellaan ketjut ja ankkurit paikalleen ja sitten suunnataan tuonne merelle. Viisi kuukautta ja nyt mennään. Melkein puoli vuotta. Kyllä. Ja nyt tulee nopein paikka, jolloin Pitää vähän keskittyä. Escape Velocity Curaçao! Eli olemme jättäneet Curaçaon taakse, siellä se menee. Ja tässä muistellaan, miten nämä purjeen nostatushommat menee. Tältä näyttää Hard Dodgery, kun se on viety ensimmäistä kertaa elämässään merelle. Kyllä tässä nyt kelepaa mennä. Mä sanon. Ja Kaista vissiin vieläkin osaa purjehtia. Se on ihan hyvä, että meillä on tuo checklisti, että tässä olisi kyllä moni asia jäänyt tekemättä, jos olisi lähdetty vaan soitellen sotaa. Ja aivan loistavana yllätyksenä tuossa yhdet meidän venenaapurit, Touch of Destiny, tuli vielä just ennen kuin me nostettiin ankkuri, niin ne tuli kahvikannun ja vohveleiden kanssa tähän meille kylään, niin saatiin hyvä pieni piristys vielä tähän tien päälle. Tää on kyllä ihan paras vahtipaikka nyt. Ja 4 päivää olisi merimatka edessä. Meillä on ovelia. Meillä on tuuletin. Hei, herätys! Aika herätä vahtiin. Kyllä. Sä pääsit ihan kohta nukkumaan ja mä pääsin vahtiin. Oho. Nyt on lakannut hirvittämästä. Nyt on jo silleen, että okei, me ollaan merellä, me ollaan Passagella. Purjeet on ylhäällä.
vene kulkee. Toistaiseksi kaikki systeemit toimii. Joo. Että kyllä tässä hetki tietysti menee taas totutellessa, mutta ollaan me joskus ennenkin tällä veneellä purjehdittu. Ja ensimmäinen kohde tästä on nyt semmonen 70 meripenin kulmaa Aruballe, eli joskus yöllä varmaan rupeaa näkymään. Dolphinhouse. Tässä näin. Tässä. Ollaanko siellä kokkaamassa ensimmäistä ruokaa? Joo. Täytyy sanoa, että oli se ankkurissa helpompi kokata. On se kyllä komeata, kun sieltä saa tuoreet basiliikat leikata pastaan. Näin sitä laskeudutaan ensimmäiseen yövuoroon. Aurinko laskeutuu. Valot meni päälle tässä Venezuelan päällä. Vyöri ukkonen. Toivomme, että se pysyy siellä mantereen päällä ja toivomme. Ennusteen mukaan pitäisi olla ihan rauhallinen ja toivomme sitä. Hieman ristiriitaiset fiilikset. Oli Spanish Waterissa tosi kiva, tutustuttiin tosi moniin ihaniin ihmisiin ja jälleen näkemiset sovittiin seuraavaan kertaan ja seuraavaan maahan. Ei vielä kaikkien kanssa yhtään tiedetä, missä se sitten lopulta onkaan. Tätä se vissiin on. Sarja jäähyväisiä erinäköisissä paikoissa. Mutta sitten toisaalta taas se kolikon toinen puoli, että iloisia jälleen näkemisiä ja uusia tuttavuuksia. Tänne iski se ukkosmyräkkä sitten meillekin. Sain Genuan kokonaan rullalle, sain moottorin päälle. En saanut isopurjetta, siihen ei enää riittänyt kädet. Ja isopurje ykkösreivissä onneksi laitettiin se silloin. Ja niin onneksi oli moottori päällä, niin päästiin sitten ajamaan suoraan tuuleen 45 solmua. Ihan hyvä kallistus saatiin sillä aikaiseksi. Kyllä. Mutta nyt kaikki hyvin. Nyt on kaikki hyvin. Ja nyt ei ole enää hikinälliä. Siellä on Aruba. Ei riitä tuulipurjehtimiseen. Ehkä tuon ukkosrintaman jälkeen sitten se luvattu tuuli saapuu. Täällä meillä on tällainen hyvä kokoelma. Läpimääriä vaatteita. Me ihan messilästi kastuttiin keskellä yötä. Tässä on meillä nyt vielä hollilla meidän ukkossysteemit. En tiedä toimiiko se, mutta ainakin on jotain tehtynä. Nämä salajutut on vähän sellaisia, että niistä on veneiden suhteen yllättävän vähän tieteellistä näyttää, koska lopulta salama iskee veneeseen erittäin harvoin. Ja jos olisi joku satavarmatikka, niin vakuutusyhtiöt se kyllä varsinkin Floridassa vaatisi, kun siellä salamoi tällä lailla ihan jatkuvasti. Mikä lauma! Au, au!
toivon, että me ei ihan silleen pahimmoon jouduta, mutta toivossa on hyvä elää, sanoo Lapamatu. Siellä surffataan ja siellä laitetaan purjetta kakkosreiviin. Eli ukkonen lähti. Kääntyikin meistä poispäin. Me ollaan vaan tässä rajalla ja nyt on sekin ihme, että siinä viritellään Ruiserin virsaria. Ja siinä on Ruiserin virsarin ekstraskuutti. Joo. Siitä keskiklampiin kiinni. Eka päivä merellä on aina aika rankka. Tällä kertaa ei näin kuitenkaan ollut. Meillä oli tosi kevyet olosuhteet eilen, mutta se sitten muuttui hetkeksi yöllä, kun tuli ukkoskuuro, joka toi semmosen 45 solmua tuulta. Ja vei sitten tuulet koko loppuun yöksi. Me oikeastaan vasta nyt tänään puolen päivän aikaan päästiin uudestaan purjehtimaan. Ei ole ihan mätsännyt ennuste siihen, mitä täällä on, mutta nyt tällä hetkellä on oikein komea, kiva, kevyt purjehdussää. Pikkasen maininkia, ei pahasti. Tuulta semmonen 10-11 solmua. Mennään ihan mukavasti eteenpäin. Meillä on vielä isosti reivattuna purjeet ihan sen takia, että tässä koko ajan pyörii ympärillä näitä ukkospilviä ja jos semmoinen päättää tulla päälle, niin sitten on kiire. Mutta tällä mennään. Nyt ollaan Venezuelan aluevesillä vielä ehkä tunnin verran ja sitten hetken aikaa kansainvälisillä vesillä ennen Kolumbiaa. Auringonlaskuun! Kyllä, kohti Kolumbiaa. Kolumbia on tuolla. Me halutaan kiertää tuolta. Kaikkea sitä. Kyllä. Ota hanska käteen. Joo. Ota hanska käteen. Ollaan hanska. Hyvä. Onneksi oli hyttysverkko, se olisi muuten tullut sulle varmaan päin pläsiä. Oh no! Kiitos hyttysverkko, ei kun kalaverkko. No niin, uusi yritys. Tässä piti välissä käydä heittämässä kajuutasta ulos lentokala. Mutta tosiaan 9 tuntia sitten käännyttiin kohti tätä Kolumbian rannikkoa, eli nyt ajetaan sitä pitkin tässä jälleen länteen päin. Tässä meidän kohdalla on tää kuuluisa Cabo de la Vela, joka on tämmönen niin kovien tuulten ja isojen aaltojen alue. Mutta ainakin toistaiseksi se on ollut ennusteen mukainen, eli me on ollut tällaista noin 20 solmua laitan myötästä koko matka siitä lähtien, kun tehtiin se jiippi. Eli Starbuck ohjaa ja 9 tuntia ei tarvinnut tehdä yhtään mitään muuta kuin pitää vahtia. Ja meillä on tänään harvinaisesti kyllä käytössä Navionics, joka johtuu siis siitä, että Orcalla, joka on meidän normaali karttasofta, niin ei ole karttoja tänne Kolumbiaan. Aamudelfiinit.
Kolumbia kyllä nyt toi meille ihan tuulia, että tuuli vaihtelee tämmösen 25 ja 33 solmun välillä. Me ollaan kakkosreivissä ja Stacey on ylhäällä. Toistaiseksi vielä Winvane on ihan kohtuullisesti pitänyt meitä kurssia. Ei ole tapahtunut mitään hassua purjeiden kanssa, vaikka nämä aallot meitä aika paljon heitteleekin. Mutta jos tää tästä vielä nousee, niin sitten seuraava vaihe on varmaankin pudottaa iso. Ennusteessa näitä kovia tuulia nyt jatkuu niin kuin aamuun asti ja sitten siirrytään vähän kohtuullisempaan. Sitten huomisen ajan pitäisi vielä jonkun verran tuulla ja sitten se tuuli lakkaa sen jälkeen kuin seinään. Eli ne meripinin kulmat, mitä siinä kohtaa on jäljellä Cartagenaan, ne on sitten koneella. Nyt meillä on 166, joka olisi semmonen 1,5 vuorokautta jäljellä. Yöväijyssä taas sama juttu kuin toissa yönä, eli tuossa vahdinvaihdon aikaan tuli päälle voimakas ukkospuuska ja siinä sitten protokollan mukaisesti pudottiin purjeet ja ruvettiin moottoroimaan vähäksi aikaa. Sitten meni oma hetkensä, että se ukkonen lähti pois alta. Täällähän noin voi tuoda aika isoja puuskia, että silloin toissa yönä me nähtiin 45 solmua. Nyt se ei ollut 30, että sen olisi voinut periaatteessa purjehtiakin, mutta aina parempi pelata varman päälle. Me ollaan nytten Santa Martan kaupungin edustalla tässä vähän Kolumbian aluevesien ulkopuolella ja tossa on oikeastaan noin iso vuoristo, joka sitten vähän tulee muuttamaan meille tuulikuvioita, eli nyt purjehditaan vielä, katsotaan kuinka pitkälle. Me ollaan nyt tämmöisessä hyvin konservatiivisessa purjesetapissa, meillä on pelkkä Stacey ylhäällä, mutta tällä hetkellä silläkin mennään 6 solmua, niin eiköhän se passaa. Me ei haluta olla myöskään liian nopeita, koska tuolta tulee tommonen joki, joka on syytä ohittaa sitten valosan aikaan, kun se voi kellua vaikka mitä. Vähän väsyttää viime nukkuvuoro oli aika pomppusa nyt tää merenkäynti on pikkasen tasoittunut ton sateen myötä, että toivottavasti Suski saa nukuttua kunnolla. Sieltä tuli nyt myös tuntia pidempi nukkumavuoro, kun käännettiin kelloja Kolumbian aikaan. Aurinko nousee ja tuuli on vähän tyyntynyt. Nyt tulee enää semmoinen vähän vajaa 30 solmua. Kyllä tää päivä ehkä tästä nähdään vielä. Nyt ollaan erikoisen äärellä. Eli veden väri vaihtuu aivan totaalisesti. Silkkisä alue. Oi, nyt on myös vähän tässä välissä tämmöistä turbulenttista vettä. Se on ihan kuin joku olisi viivattimella siihen vetänyt. Ja siitä alkaa myös tähystysalue. Tää on kyllä wow. Wow. Me ollaan 10 merimailia eli 18 kilometriä Joensuusta, joten aika pitkälle tätä silttiä joki mukanaan tuo. Ei ne ukkoset se tullutkaan päälle tällä kertaa. Hyvä niin. Ja se, että täällä on nyt veti kunnolla pilveen, niin ei ole ihan niin tuhokuuma enää. Nyt välillä taas purjehditaan. Tässä on hyvin tämmöisiä kevyitä ja vaihtelevia nämä tuulet.
Täällä on 50 meripenin kulmaa jäljellä Cartagenaan ja hiljalleen. Toivon mukaan aamulla oltaisiin siellä, niin sitten ehditään kirjautua maahan sisään ja näin edespäin. Tässä on nyt ollut jonkun verran tukkeja meressä. Ne tulee tuolta Magdalenajoesta, mutta ei nyt vielä ole kertaakaan tullut klönkkiä. Katsotaan mitä tästä tulee. Meillä on jonkun verran vielä dieseliä jäljellä, että eiköhän me koneellakin päästä perille, jos nämä tuulet loppuu kokonaan. Riikka iltavahti lähtee käyntiin ja kuten joka ilta näin tuolla maan päällä alkaa muodostua ukkoskuuroja. Tällä hetkellä säätutkan mukaan näyttää siltä, että ne pysyy tuolla maan päällä, mutta seuraamme tilannetta säätutkasta nyt kun on netti päällä. Toistaiseksi on joka yö 10:11 jouduttanut herättämään Henri siihen, että tuu auttamaan täällä ukkosta, koska sitten pitää saada kaikki purjeet alas ja moottori päälle ja sillä lailla on valmiina sitten ihan kaikkeen mitä tulee. Hieman on ollut hakemista tässä, miten tämä merielämä taas toimii, mutta askel kerrallaan ja merimatka kerrallaan. Kyllä se sitten taas oppii ja muistaa. Nyt kohti pimeyttä siellä ukkonen ylisee Santa Martassa. Se on ukkonen se. Ja on taas pimeä kuin mörön perseessä. Siinä on Cartagena filmipiirteineen. Nyt alkaa viimeisen aamun rutiinit, eli taas saa kahvia. Tästä siirrytään normaaliin nukkumisiin. Perille on tänne 10 mailia, 4 mailin päästä ottaa yhteyttä port controlliin ja pyytää lupa tulla tuohon alueelle ja mennä ankkuriin. Olkaa hyvä. Kiitos. Espresso on tarkoitettu nautittavaksi nopeasti. Kyllä tää on kaivattu tässä. Siinä se Cartagena nyt on, mutta on ollut kyllä harvinaisen rankka purjehdus. Ei osannut enää yhtään purjehtia. Joo, siis rutiinin puute oli yksi iso homma, mutta toinen oli kyllä nämä olosuhteet oli kans melkoista. Oli täysin semmoinen stop and go meininki, että joko tuli 0 tai 40 solmua. Siihen oli vähän vaikea orientoitua, mutta täällä nyt ollaan. Tiskivuori on eeppinen. Tiskivuori on eeppinen, koska siinä vaiheessa kun tehtiin viimeksi ruokaa, niin oli vielä aika isot aallot, kun todettiin, että tiskit voi tehdä Cartagenassa satamassakin. Ja noin muuten vene alkaa olla jo sisävesimoodissa. Ankkuri on paikallaan ja kovan tuulen puhdit pakattu. Että Ja dieseliäkin pitäisi riittää perille asti. kyllä se siltä nyt näyttäisi. Meillä on vielä 5 litraa tuolla varakoneistoissa. Kohta ajetaan Boca Granden merimuurin yli. Siihen on tussautettu pienveneilijöille reikä, ettei tarvitse kiertää tuolta niin kuin lisä 20 mailia. Ja kohta pitää ottaa satamakapteenin yhteys, että saadaan lupa tulla merimuurista läpi ja etsiä ankkuripaikkaa. Tällaisia taloja ei hetken aikaan näe. Eikä koskaan Lilleön kannalta. Joo, eli tässä reiässä oli 3 metriä syvää ja nyt pitäisi ruveta syvenemään sitten. Ja siinä nämä väylämerkit näkyy.
meidän perässä tulee tommonen Jenkki katamaraani, joka myöskin otti justiinsa VHF:llä yhteyttä satamakapteeniin saadakseen luvan. Ja meille puhuttiin ihan pitkät pätkät, heille tuli vaan okay bye, joka varmaan liittyy siihen, että nyt on kaikennäköistä ulkopoliittista uhittelua tällä hetkellä Jenkkien ja Kolumbian välillä. Etelä-Amerikka. En ole ennen ollut. Eli niin toi kulma tuossa noiden kattien takana, ton sinisen veneen edessä, olisi varmaan niin kuin aika optimi. Joo, mä luulen kanssa, että me mennään sinne kokeilemaan. Mä luulen, että se on just se niin kuin meille suositeltu kohta.